Meripelastuskeskus Silja Eurooppa täällä. Meiltä on tulossa helikopteri Turusta lähtee sinne tulemaan ja on sovittu näin, että sitten tuovat teidän kannelle, pistäkää kansi valmiiksi helikopteria varten. Ja sitten tulee Ruotsista, tulee 2 kopteria. Joo, asia selvä. Me pannaan meidän helikopteri kansi valmiiksi. Meripelastuskeskus Silja Eurooppa. Meidän Silja Eurooppa meripelastuskeskus. Joo, se kyllä näin tähän kaikesta päätellä vaikuttaa siltä, niin kuin se olisi joko kaatunut tai uponnut se Estonia, koska täällä on vaan tavaraa meressä ja mitään kaikuja ei kukaan ole nähnyt meistä vielä. Ja me ollaan nyt tässä paikalla ja varmasti helikopterista näkyy hyvin. Täällä paistaa kuukin välillä paikutella ja tuuli on 25 metriä vähän alle sekunnista. Det är precis fullt med folk i havet här runt oss, det här runt skjortan och en liten full med vatten med en människa i service. Aha, okej. Okay.